Tässä toisessa osassa päähenkilömme kohtaa erilaisia haasteita. Hän on tavallaan seikkailussa kiinni ja yksi este toisensa jälkeen hän selvittää, kunnes tulee tähän tarinan keskikohtaan. Eli jokaisessa tarinassa, jokaisessa elokuvassa on keskikohta aika minuutilleen elokuvan keskellä. Ja siihen saakka sankarimme tulee pärjäämään hyvin. Neemo-elokuvassa hän kohtaa haikaloja, maneetteja, vaara toistensa jälkeen, mutta hän kuitenkin selviytyy niistä. Ja tässä vaiheessa meillä on myöskin sivuhenkilö tukena. Jos olisikin niin, että alussa toteamme, että päähenkilömme, hän on sellainen teräsmies, että hän selviytyy kaikesta. Hän tulee selvittämään tämän ongelman, eikä ole pienintäkään pelkoa siitä, että tarina päättyisi siihen. Sen takia meidän päähenkilön tulisi olla, hänellä tulisi olla joitain heikkouksia. Ja tässä vaiheessa tämän sivuhenkilön, hän olisi päähenkilön apuna. Hän kohentaa mielialaa, hän haastaa päähenkilön tekemään asioita, mitä hän ei ehkä muuten tekisi. Tulemme siis käännöskohtaan. Tämän jälkeen seikkailumme on pelkkää alamäkeä. Neemo-elokuvassa Neemon isä on löytänyt tiensä kaupunkiin, mutta taas tässä huomaamme, että Neemo on akvaariossa vankina, ja vaikka hänkin on pärjännyt eri tilanteissa hyvin, nyt häntä odottaa tuho. Hänet laitetaan muovipussiin ja hammaslääkärin veljen tytär saa hänet lahjaksi, ja se ei taas pääty hyvin. Ensin hän selviytyy, päähenkilömme selviytyy hyvin, ja sitten taas tulee uusia vastoinkäymisiä. Ja juuri tämä tekee tästä tarinasta niin mielenkiintoisen, että kaikki ei olekaan niin selvää. Kyllä me oikeasti tiedetään, että hän tulee pärjäämään, siis päähenkilömme, mutta se ei vaikuta niin selvältä. Me mietimme, että millä tavalla hän oikein pärjää tässä, mitä taikatemppuja tässä vaaditaan. Ja kun ollaan aivan pohjalla ja toivo on miltei kokonaan kadoksissa, päähenkilömme päättää kuitenkin vielä toisen kerran, nyt mennään eikä meinata. Nyt laitetaan kaikki likoon. Nyt tästä pitää selvitä. Paluuta ei kerta kaikkiaan ole. Ja tähän päättyy toinen osa tämän kolmen näytöksen jäsenyksestä.